Morjens. Morjens. Mitäs täällä oikein touhuillaan? Lähtää kohta hyppäämään. No niin, koneella mennään ylös ja painovoima tuo alas. Kyllä. Ei mitään. Mikä on fiilis? Jännittääkö yhtään? Jännittää todella paljon. No, se on ihan hyvä. Pikkusen pitääkin jännittää. Kyllä. Hei, lähdetään tekemään hyvä hyppy. No niin. Fiilikset. Vähän on korvat lukossa, mutta hyvä. Mielestä niin se helpottaa. Niin. Kuis muuten, mitä tykkäsit vapaapudotuksesta? Aika muista. Tuo oli hienoa. No niin. Tuo oli ihan ok synttärilahja. No oli kyllä. Kyllä, kyllä. Hieno kokemus. Yes. Vielä jatkuu. Näin. Tempastaa oikea käsi alas ja tää ylhäällä. Ja näin! No, turvallisesti maassa! Kyllä! Mimmoset tunnelmat? Aika hieno kokemus. Aikamoista touhu. Kannattiko lähteä? Kyllä, ehdottomasti. Hei, se oli hieno. Onne. Näin, onneksi olkoon. Kiitos.